Isi, no? Mitä on synti? Ole putu. No niin, eihän sinne pidä kenenkään mennä, mutta Aatamipa meni kun vihuri orava. Yöpeilille teinit tuo, nähden silmäni nuo, kyllä susi aina suden tuntee. Ilma on täynnä kiteitä, ihan kuin timantteja. Oli semmoinen hieno keli. Kuule, kysytään Sepolta. No, Seppo aloittaa täsmälleen samanlaisen kakomisen. Pyhäjärvi veti, Näsijärvi työsi, välissä oli Tampere. Jos on sulle matomaa. Sitä tehdessä tuntuu hyvältä. Poikani tietää, mitä on synti! Mikä huominen tuo, en kaipaa mitään. Sitten kävi päälle, kun Stalin! Onko sun lompakko taskussa? Kuuli isän ääneen, älä huoli poikani. Miks menit pois, mä sormuksenkin annoin, ja kaulassa mä liikuttasi kannoin. Sori. Joutsen, että mä vedän yhtä kerrallaan. Yhtä joutsenta kerran. Se on, kato, nainen on sillä lailla ristiriitainen, pitää vasta. Sisään! En muista kaverin nimeä. Kashanen kaulansa, valkea kuin rieskamaito, ja poski rutto punainen, ja silmä. Palaa päässä kuin kaksi. Anna mennä! Mä laitan reverse dancea. Anna mennä! Kappaleet. Tää Luumilaakso. Metsästysesteratsi. Hyvin. Sano, ei kun sinä sanot kerran. Sillailla on kutsikoon, kirjoittelu tuomio. Käy taisteluni yksin täällä, ja jos voitat, mikä se iloisempi ralli, että jää hyvä mieli ja saatte lähteä laulamaan mukaan! Että joskus luomme toisenlaisen maan. Olen Hengissä vielä ja ylpeäkin, ylpeä kaikesta siitä, vasten kuolemaa taistelua.